kymmenysten kamppailua. Se kymmenysten kamppailua oli silloin aamupäivä kaikilla kuskeilla. Nyt se on ainoastaan enää sitten Vaherilla ja Heikkilällä tuosta kymppisiästä, kun se taitaa olla. Mutta reilu minuutilla on keulaan matkaa. Jos nyt jotain epämääräistä tapahtuu huomenna, niin sehän nyt ei ole sitten enää mitään. Mutta jos stabiilina pysyy olosuhteet, no ei se. Ei kun me lähdetään, meillä on yksi toinen keikka vielä. Mikä se Heikkilän tarina on, kun siinä yhdessä vaiheessa oltiin sitä mieltä, että siellä onkin johdossa kuin Lindholmin parallelikohdassa. Siitä on aika paljon asioita tapahtunut. Nyt kun mennään Mikon puheelle, kun hän tänne maaliin saapuu Kristian Temosen kanssa. Morjesta Mikko! Mitäs mestarit tehdään? Lähdetäänkö syömään? On varmaan sunkin osalta sanoa, että aika melkoinen päivä on ollut. Kerrohan Ralleradion kuulijoille, että mitä kaikkea sä pitänyt sisällä. Ei mitään, vähän on välillä tullut vettä ja välillä ei tullut vettä, mutta silloin kun tuli, niin tuli kyllä omaa makua ihan riittävästi. Että siihen ralli nyt meni. Kyllä meillä yleensä tapana on ollut, että jotain harmia tässä kisassa on, mutta nyt se oli pelisää. Mennään siihen aamupäivään kuitenkin, koska siellähän ei satanut vettä ja kyyti, niin tyydyttikö? Se oli ainakin meidän mielestä aika kova. Se oli ihan hyvä joo, se Sydänmaa ykkönen, sen mä ajoin varovasti, kun alkoi pelottaa kaikki mahdolliset mörkölit ja muut. Sittenkin meni Lappi-puska ja Emeli-puska, Valtteri puskaan, niin siinä tuli vähän, mutta ilman sitä niin ihan jees. Ja kyllä mun mielestä siis tää iltapäiväkin on ollut kyllä hyvin pitkälti maksimisuoritus, että ei normaali tämmönen rehellinen ihminen pysty sen kovempaa enää ajamaan, mutta minkäs teet, kun on mettä tiellä ja luistaa koko ajan niin ihan joka suuntaan ja ei näe mitään, niin se on ilmentää tuossa aikaa. Mutta tosi sääli, koska niin Virossa oltiin aika hukassa aikaa nyt nähtävästi. Tehtiin testeissä ja hyvää työtä, että auto pelaa ja on nopea, niin ottaa tohon se meni nyt sitten tälleen kertaa. Mutta ei muuta kuin hotellille syömään lammasta ja huomenna sitä uutta isoa. Niin, joo. Katsotaan mitä tässä ei voi enää saa aikaa. Ainakin hyviä aikoja voitu. Joo, mutta siinä on aina riski, että sit kun lähtee niitä yrittää, niin korinvaihto maksaa noin 100 000, että se muutama puuttuu, että se on vähän ikävä juttu. Ymmärrän, että ei muuta kuin ööt. Kiitos vaan. Se on vähän rutu. Se oli rallimiehen rehellistä puhetta. 100 tonnia se korinvaihto maksaa ja sitä ei mulla ole, niin se kannattaa sitten miettiä, että onko se minuutin erolla kärkeen, niin kannattaako sitä ihan hullumaista riskiä sieltä ottaa. Mutta näin saatiin Mikko Heikkiläkin tarina